Kanadassa oli asiat sekaisin. Väkivaltatapauksia tuli vastaan joka puolella ja revontulet. No, jotain niissä oli vialla. Eräänä yönä ne olivat kirkkaita ja toisena poissa. Nunavut Bayssä mä kuulin Jean Bisonin ja salaperäisen Arpeggion keskustelun. Jotenkin he olivat kaiken tämän takana. Häiriöiden lähteen löytäminen oli helppoa. Seuraamalla valoja me löydettiin pohjoisesta valtava tukkisavotta. Pelkkä kaadettujen puiden määrä kieli Jean Bisonin läsnäolosta ja että hänellä oli Clockworkin kynnet. Varkaiden käsikirjan mukaan kynnet pystyvät silpomaan teräslevyjä. Bisonin kaltainen taitava metsuri kaataisi metsän tunneissa sellaisella esineellä. Ne kynnet oli pakko napata, niin Clockworkin tuhoamiseksi kuin ympäristön pelastamiseksi kehitykseltä. Maailma ei tarvitse enää miljoonannetta ostaria. Okei, tämä me tiedetään. Yksi. Arbetson ilmalaiva on tulossa hakemaan akkua Jean Bisonilta. Ja kaksi. Me voidaan viedä Arbetson Clockworkin aivot vain, jos me keksitään tapa hiipiä siihen alukseen. Mutta sitä ennen meidän pitää vohkia Jean Bisonilta Clockworkin kynnet. Aikaa on vähän ja tehtävää paljon. Totta, totta! Mutta kaikki ajallaan! Mä en näe tätä savottaa kartoista! Sun pitää tutkia savottaa ja ottaa tiedustelukuvia! Ne auttavat mun sensorit kohdalleen! Ei hätää. Mä hoidan kuvat. Jäätävää säätä odotellessani! Mä otin vapauden muunnella sun keppiäsi! Nyt sen voi jakaa kahteen osaan, jotka sopii kiipeämiseen! Kiipeä tuon jäälevyn huipulle! Hyppää ja aloita painamalla ympyränäppäintä! Thank you.
professorini löysivät langattoman yhteyden tohon laivaan. Sitä kai ohjataan tietokoneella. Thank you.
ovin. Sisäänkäynti oli lukittu sisältä! Tuona akkulaturi! Mutta missä on se akku, jota Arbeetso tuli hakemaan? Pelkkä katsominen saa mun pään pyörälle! Sä voit ottaa kuvan myös Champisonista! Wow, Sly! Kuuntele! Hän mutisee itsekseen! Jätä, Sean! Pystyt siihen! Metsurikisat kaipaavat enemmän mielenkiintoa! Mikä houkuttelisi enemmän osallistujia? Nappaa kymppi! Laitan Clockworkin kynnet palkinnoksi! Eiköhän osallistujia saa? Vaikka ketä minä huijaan! Minä voitan niin kuin aiemminkin. On kova olla näin kova. Todellakin. Palaa turvapaikkaan. Meidän pitää puhua näistä metsurikisoista. No pojat! Jean Bison heitti tietämättään haasteen. Kun Clockworkin kynnet ovat palkintoina, olisimme hölmöjä, jos emme osallistuisi metsurikisoihin. Onneksi lumivyöryjen vuoksi läheiseen jääseinämään oli jäätynyt halonhakkuuopas. Sly, sä saat hakea sen kirjan. Siitä on varmasti apua. Lisäksi tiedämme, että Arbetsion ilmalaiva tulee hakemaan akkua. Päästäksemme sisään, me leikitään Troijan hevosta ja piiloudutaan akun sisään. Laitteen sijainti on kuitenkin mysteeri. Me tarvitaan sisäpiirin tietoa. Eli te kaksi saatte tunkeutua metsävartioiden salaiseen taistelukerhoon. Kaikki jäsenet ovat majakalla töissä. Ja jos voitatte, he varmasti puhuvat. Vaikka miehellä on ikää, Jean Bichon ei ole hölmö. Meidän on salakuunneltava sen taloa. Varastaa paikantimet karhuilta ja järjestää ne sensoriverkoksi. Tehtävät ovat haastavia. Ilmalaiva on tulossa. Ruvetaan töihin!